No niin, terveisiä Krakovasta, Puolasta. Te ehkä muistatte mut. Mun nimi on Mikael Römer ja me ollaan täällä Krakovassa vaimoni kanssa, Susannan kanssa lähetystyössä auttamassa Christ Savior Presbyterian Churchia. Ja ensi vuonna me oikeastaan muutetaankin Suomeen, muutetaan Helsinkiin perustamaan toista presbyterikirkkoa. Eli Raimo on perustamassa ensimmäistä Kuopioon ja me perustetaan sitten, jos Jumala suoni, toista Helsingin seudulle. No, mutta aloitetaan lukemalla Jumalan sanaa ja sen jälkeen saarna. Eli tämän päivän teksti tulee ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 36 ja sitten koko luku ja sitten yksi jae luvusta 37. Eli luetaan. Nämä ovat Esaun eli Edomin suvun vaiheet. Esa otti vaimokseen kanaanilaisnaisista Aadan ja heettiläisen Eelonin tyttären ja Oholibaman hivviläisen Sivonin pojan Anan tyttären sekä Ismaelin tyttären Baasematin Nabajotin sisaren. Aada synnytti Esalle Elifaksen ja Baasemat synnytti Reuelin. Oholibama synnytti Jeusin, Jalamin ja Koorahin. Nämä olivat Esaun pojat, jotka syntyvät hänelle Kanaanin maassa. Esa otti mukaan vaimonsa, poikansa ja tyttärensä ja kaiken talonsa väen, karjansa, kaikki eläimensä ja kaiken omaisuutensa, jonka oli hankkinut Kanaanin maassa. Ja lähti veljensä Jaakobin luota toiseen maahan. Heidän omaisuutensa oli näet niin suuri, etteivät he voineet asua yhdessä, eikä maa, jossa he asuivat muukalaisina, riittänyt molemmille heidän karjansa paljouden tähden. Esau eli Edom asettui asumaan Seirin vuoristoon. Tällaiset ovat edomilaisten isän Esaun suvun vaiheet Seirin vuoristossa. Esaun poikien nimet olivat Elifas, Esaun vaimo Aadan poika, ja Reuel, Esaun vaimon Baasematin poika. Elifaksen pojat olivat Teeman, Ooman, Sefo, Gaetam ja Kenas. Elifaksen Esaun pojan sivuvaimo oli Timna ja hän synnytti Elifakselle Amalekin. Nämä olivat Esaun vaimon Aadan jälkeläisiä. Nämä olivat Reuelin pojat Nahat ja Sera, Samma ja Missa. He olivat Esaun vaimon Baasematin jälkeläisiä. Pojat, jotka Esaun vaimo Oholibama, Sibonin pojan Anan tytär, synnytti Esaulle, olivat Jeus, Jalam ja Koora. Nämä olivat Esaun jälkeläisten ruhtinaita. Esaun esikoisen Elifaksen poikia olivat ruhtinas Teeman, ruhtinas Omal, ruhtinas Sefo, ruhtinas Kenas, ruhtinas Koora, ruhtinas Gaetam ja ruhtinas Amalek. Nämä olivat Elifaksen Edomin maassa polveutuneet ruhtinaat, he olivat Aadan jälkeläisiä. Nämä olivat Esaun pojan Reuelin pojat, ruhtinas Nahat, ruhtinas Sera, ruhtinas Samma ja ruhtinas Missa. He olivat ruhtinaat, jotka syntyvät Reuelille Edomin maassa. He olivat Esaun vaimon Baasematin jälkeläisiä. Nämä olivat Esaun vaimon Ohlibaman pojat, ruhtinas Jeus, ruhtinas Jalam, ruhtinas Koora. He olivat ruhtinaat, jotka synnytti Esaun vaimo Oholibama Anan tytär. Tässä olivat Esaun eli Edomin jälkeläiset edomilaisten ruhtinaat. Nämä olivat horilaisen Seirin pojat, jotka asuvat Edomin maassa. Lootan, Sobal, Sibon, Ana, Dison, Eser ja Disan. Nämä olivat horilaisten sukuruhtinaat, Seirin pojat Edomin maassa. Lootanin pojat olivat Hori ja Jeheman, Lootanin sisar oli Timna. Nämä olivat Sobalin pojat, Alavan, Maanahat ja Ebal, Sefo ja Oonam. Nämä olivat Sivonin pojat, Aija ja Ana. Hän oli se Ana, joka löysi Autemaasta kuumat lähteet paimentaessaan isänsä Sibonin aaseja. Nämä olivat Anan lapset, Dison ja Oholibama, Anan tytär. Nämä olivat Disonin pojat, Hemdan, Esban, Jitran ja Keran. Nämä olivat Eserin pojat, Bilhan, Saavan ja Akan. Nämä olivat Disanin pojat, Uus ja Aran. Nämä olivat horilaisten ruhtinaita. Ruhtinas Lootan, ruhtinas Sobal, ruhtinas Sibon, ruhtinas Ana. Ruhtinas Dison, ruhtinas Eser ja ruhtinas Disan. He olivat kukin horilaisten sukuruhtinaita Seirin maassa. Nämä olivat ne kuninkaat, jotka hallitsevat Edomin maassa ennen kuin yksikään kuningas oli hallinnut israelilaisia. Bela, Beorin poika, oli kuninkaana Edomissa ja hänen kaupunkinsa nimi oli Dinhaba. Belan kuoltua tuli kuninkaaksi hänen tilalleen bosralainen Joobab, Serahin poika. Joobabin kuoltua tuli kuninkaaksi hänen tilalleen Huusam teemanilaisten maasta. Kun Huusam kuoli, hänen tilalleen tuli kuninkaaksi Hadad, Bedadin poika, joka voitti midianilaiset Moabin tasangolla. Hänen kaupunkinsa nimi oli Avit. Hadadin kuoltua masrekalainen Samla tuli kuninkaaksi hänen tilalleen. Kun Samla kuoli, hänen tilalleen tuli kuninkaaksi Saul Rehobotista virran varrelta.
Saulin kuoltua Baal-Haanan Akborin poika tuli kuninkaaksi hänen tilalleen. Kun Baal-Haanan Akborin poika kuoli ja hänen tilalleen tuli kuninkaaksi Hadar. Hadarin kaupungin nimi oli Paagu, hänen vaimonsa nimeltään Mehetabel, eli oli Matredin Me-Saahabin tyttären tytär. Nämä olivat Eesaun heimon ruhtinaat sukujensa ja asuinpaikkojensa mukaan: ruhtinas Timna, ruhtinas Alva, ruhtinas Jetet, ruhtinas Oholibama, ruhtinas Eela, ruhtinas Piinon, ruhtinas Kenas, ruhtinas Teeman, ruhtinas Mipsar, ruhtinas Magdiel ja ruhtinas Iira. Nämä olivat Edomin sukuruhtinaat perintömaassaan olevien asuinpaikkojen mukaan. Tämä oli Eesaun edomilaisten kantaisän suku. Ja Jaakob asettui asumaan Kanaanin maahan, jossa hänen isänsä oli asunut muukalaisena. Ja muutama juttu tästä Raamatun kanssa. No ennen kaikkea tämä on varmaan Raamatun yksi mielenkiintoisimpia kohtia. No ei vaisinkaan. Tämä on tästä välillä ehkä miettii tälle, että miten sukuluetteloista voi ylipäätänsä saarnaa. No tärkeää tässä on se, että ei saarnaa jae jakeelta näitä nimiä, vaan tärkeintä tässä on nähdä, mikä on tämän pääpointti. Miksi Jumala halusi, että tämä kohta on Raamatussa. Ja sitten nähdä, että miten tämä Raamatun kohta liittyy tai soveltuu Raamatun laajempaan pelastushistorialliseen kertomukseen. Et jos me nopeasti vähän kertaan tätä, että mitä tässä on tapahtunut, että Eesau on tämän Raamatun kohdan päähenkilö. Eesau oli Jaakobin kaksoisveli, ja Jaakob ja Eesau oli Iisakin poikia, ja Iisak oli Abrahamin poika. Ja Abraham on juutalaisten esi-isä ja myös meidän uskovien esi-isä uskossa. Ja muutama tärkeä juttu Eesaun elämästä oli se, että Jaakob, joka oli muutama minuuttia nuorempi kuin Eesau, niin oli valittu, ja Eesau taas isoveljenä ei ollut Jumalan valittu. Ja siinä me nähdään muutama juttu, nämä pääjutut Eesaun elämästä oli se, että Eesau myi esikoisuutensa Jaakobille kulhollisesta keittoa. Toinen juttu oli se, että kun Iisak oli siunaamassa Eesauta, aikoi siunaa Eesauta, niin silloin Jaakob teeskenteli olevansa Eesau ja meni hänen isänsä luokse, koska isänsä oli aika jo sokea, ja hän ei tiennyt, kuka siinä oli, ja hän siunasi Jaakobin Eesaun sijaan. Ja tämä johti sitten siihen, että Eesau suuttui niin paljon, että hän halusi tappaa Jaakobin, joten Jaakob joutui karkaa Kanaanin maasta, omasta isänmaastaan, ja mennä isoisänsä Abrahamin kotimaahan, eli Paddam Aramiin, eli nykypäivän Irakiin. Siellä se oli pitkän aikaa. Ja sitten vielä yksi juttu oli, että näihin aikoihin Eesau meni naimisiin kahden kanaanilaisen kanssa, eli kahden pakanan kanssa, jotka aiheutti paljon sydänsurua hänen vanhemmilleen. Ja sitten loppujen lopuksi kuitenkin Jaakob muutti takaisin omaan kotimaahansa, ja silloin Jaakob ja Eesau sovittelivat oman riitansa. Ja nyt tässä jakeessa luvussa 36, niin voi sanoa, että tämä on niin kuin tiivistelmä Eesaun elämästä. Ja tämä jakautuu kahteen osaan. Ensin jakeet 1-8, jotka kertoo Eesausta itsestään, ja sitten jakeet 9-43, jotka kertoo Eesaun jälkeläisistä, ja varsinkin Eesaun jälkeläisten menestyksestä silloin vielä, kun Israel ei menestynyt. Ennen kuin Israel oli kuningasta ja maata, niin kuin jae 31 sanoo, Edomilla oli jo kuninkaita ja heillä oli myös jo maata. No, tämä oli tämä taustaa. Rukoillaan ja aloitetaan saarna. Kaikki valtias Pyhä Jumala, meidän Isämme, Herra Jeesus Kristus, pelastajamme ja Pyhä Henki, joka olet meissä. Me rukoillaan, että sä antaisit meille nyt korvat kuulla, ja me kuultaisiin sun sanaa, että me kasvettaisiin sitä kautta ja me sovellettaisiin sitä meidän elämään. Ja anna mulle viisautta puhua oikeita sanoja ja oikein, Pyhä Jumala, selittää tätä Raamatun kohtaa. Ja kiitos siitä, että me voidaan olla täällä ja kokoontua, ja kiitos siitä, että
sä oot kutsunut meidät tänne näin ja siunaa Immanuel Presbyterikirkkoa ja tätä päivää, tätä hetkeä ja tätä tulevaa viikkoa. Jeesuksen nimessä, amen. Okei. No, ootteko te koskaan nähnyt semmoista telkkarisarjaa kuin The Kardashians tai Keeping Up with the Kardashians? Koska mä en ole koskaan nähnyt. Olen mä nähnyt jotain klippejä ja semmoisia, mutta en ole koskaan nähnyt kokonaista jaksoa. Mutta en mä tuomitsi, jos te olette kattonutkin vähän tätä sarjaa. Tämä on yksi suosituimpia tosi TV-sarjoja telkkarissa. Ja siinä seurataan tämmöisen varakkaan Kardashian-perheen elämää, päivittäistä elämää. Ja se on tietenkin arkea, ja he asuvat Kaliforniassa ja näin. Ja se, miksi tämä vetoo ihmisiä, on tietty piirre meissä ihmisissä, ja se on meidän kateus, tai meidän haluamme menestyä. Sillä ei oikeastaan mitään väliä, kuinka hassuja tai oikeastaan hölmöjä nämä henkilöt on tässä sarjassa, koska meitä kiehtoo jossain määrin rikkaat ja menestyksekkäät ihmiset, vaikka ne olisi vähän outojakin. Sen takia, koska menestys vetää meitä puolensa. TikTokissa ja Instagramissa me nähdään ihmisiä, joilla on kauniit vartalot, upeat elämät, ne matkustaa paljon ja jossain määrin jokainen meistä haluaa sitä. Haluaa jota heillä on. Me halutaan menestyä. Olipa kyse sitten suuresta, halutaan menestyä, halutaan rikastua, halutaan voimaa, halutaan olla mahtavia. Tai ehkä enemmänkin se on semmoista jokapäiväistä, että me halutaan vaan olla ehkä vähän laihempia, me halutaan olla vähän komeampia, me halutaan tienata vähän enemmän, me halutaan, että meillä on vähän isompi talo, vähän enemmän matkustaa. Jne. Ja tässä Raamatun kohdassa, mitä Jumala tuo esille, on se, että hän kertoo siitä, että mikä on tosi menestys. Ja että menestys ylipäänsä riippuu hänestä, on kiinni Jumalasta. Joten sen takia sun pitää pitää kiinni Jumalasta. Koska menestys on kiinni Jumalasta, sun pitää pitää kiinni Jumalasta. Mulla on 3 pääpointtia tässä näin. Ensimmäinen on se, että menestys riippuu Jumalan armosta. Toinen on se, että menestystä ohjaa Jumalan viisaus. Ja 3. on se, että menestys on Jumalan rakkaus. Jos me ajatellaan tätä ensimmäistä pääpointtia, katsotaan tätä, että menestys riippuu Jumalan armosta, niin haluan puhua näistä 8 ensimmäisestä jakeesta. Että tässä me nähdään näissä 8 ensimmäisessä jakeessa Eesaun elämä. Ja näistä me nähdään 2 asiaa Eesausta. Ensin se, että hän oli ei-uskova. Hän oli pakana sydämeltään. Hän ei uskonut Jumalaa, hän ei halunnut seuraa Jumalaa. Ja tämä näkyy ennen kaikkea siinä, että minkälaiset vaimot hän valitsi. Tässä mainitaan nämä 2 kanaanilaista vaimoa, ja sen jälkeen halusi vähän korjata tilanteita, joten hän meni naimisiin sukulaisen kanssa, eli isän velipuolen lapsen jälkeläisen kanssa. Joten mutta kun katsotaan noita 2 kanaanilaista naista, niin noin 10 lukua aikaisemmin mainitaan 2 otteeseen, että nämä naiset aiheutti Eesaun ja Jaakobin vanhemmille, Iisakille ja Rebekalle suurta sydänsurua. Toisin sanoen ne oli aivan kauheat naiset. Ne oli naisia, jotka ei kunnioittanut Eesaun ja Jaakobin vanhempia, vaan oli erittäin itsekkäitä. Ja mitä luultavammin nämä naiset oli tosi kauniita. Ja Eesau meni sen takia heidän kanssaan naimisiin. Ja tästä me nähdään jotain Eesaun
periaatteista, jotain Esaun sydämestä. Hän oli kiinnostunut enemmän ulkoisista asioista kuin sisäisistä asioista. Hän kiinnitti huomioon enemmän ulkoiseen kauneuteen ja menestykseen sen sijaan kuin totuuteen, hyvyyteen ja Jumalan tahtoon. Ja tämä on nimenomaan sellainen asia, jota ei-uskovat tekee. He ovat kiinnostuneet ei siitä, mikä on oikein ja hyvää Jumalan silmissä, vaan siitä, mikä tuo heille iloa ja on hyödyksi heille itselleen. Ja toinen asia tästä Raamatun kohdasta, joka me nähdään, mikä osoittaa sen vähän epäsuoremmin, että Esau ei ollut uskovainen, on se, että hän muutti pois luvatusta maasta Seiriin. Ja tietenkin tässä Raamatun kohdassa annetaan syyksi se, että hän ja Jaakob, hänen veljensä, olivat niin rikkaita, että siellä ei ole enää tilaa. Ja se on tietenkin osa syy siihen, mutta siinä on myös toinen vähän syvempi ulottuvuus. Ja se on se, että Esau käänsi selkänsä Jumalalle. Hän lähti pois Jumalan luota, Jumalan maasta, Jumalan rakkaudesta, luomaan itselleen omaa valtakuntaa, kävelemään omaa tietään. Ja tämä on tämä ensimmäinen juttu. Esau ei ollut uskovainen. Ja sitten toinen juttu, mikä me nähdään tästä Raamatun kohdasta, on se, että vaikka Esau ei ollut uskossa, vaikka Esau oli kääntänyt selkänsä Jumalalle jo nuoruudestaan lähtien, niin hän kuitenkin menestyi. Hän oli erittäin rikas ja mahtava. Ja jossain määrin voi jopa nähdä, että Esaun elämä oli helpompaa kuin hänen veljensä Jaakobin elämä, joka oli uskovainen. Jaakob joutui noin 20 vuotta olleen poissa kotimaastaan, juoksi karkuun pakoon ilman mitään hänen setänsä luokse, ja hänen setänsä luona hän teki työtä, hän oli orjan asemassa sedälleen. Kun taas Esau oli omassa kotimaassaan, kartutti rikkauksiaan rauhassa, eikä ilman mitään sen kummempia huolia. Ja tämä sitten johtaa kysymykseen, että miksi Jumala antoi Esaun menestyä, kun hän ei ollut uskovainen. Ja tästä tulee ehkä laajempikin kysymys. Tai laajempi kysymys on se, että miksi Jumala antaa ei-uskovien menestyä tässä maailmassa? Miksi Jumala välillä antaa ei-uskovien menestyä enemmän kuin uskovien? Eikö Jumalan pitäisi nimenomaan antaa uskovien, eli meidän, jotka ollaan uskollisia hänelle, eikö hän pitäisi palkita meitä? Eikö hänen pitäisi antaa meille jotain tai enemmän hyvää kuin heille, jotka ei ole hänen lapsiaan? No tässä me tullaan muutamaan asiaan. Ennen kaikkea yksi juttu, mikä Esaun tilanteessa tekee siitä vähän erityisen, on se, että hän oli Iisakin jälkeläinen. Jumala oli luvannut Iisakille, että hän siunaa hänen jälkeläisiään sekä Jaakobin että Esaulta. Mutta tässä on vielä tämmöinen, tässä on kyse kuitenkin laajemmasta asiasta, ja se on siitä, että Jumala on armollinen ei vain uskoville, hänen lapsilleen, vaan myös ei-uskoville. Ja laajemminkin koko luomakunnalle. Ja tätä me kutsutaan teologisesti yleiseksi armoksi. Ja miksi Jumala on armollinen? Sen takia, koska koska Jumala on armon Jumala. Ja armo kuvailee Jumalaa erittäin läheisellä tai tämmöisellä niin kuin, näyttää, armo on jotain semmoista, mitä Jumala on. Jumala, jos otetaan toinen piirre, on esimerkiksi viha, vaikka Jumala vihaa syntiä ja syntiset on Jumalan vihan alla, niin Jumala ei ole vihan Jumala. Viha ei ole niin läheinen osa hänen sydäntään kuin armo on. Mutta koska armo on jotain semmoista, joka erittäin oleellisella
syvällä tasolla kuvaa sitä, että millainen Jumala on. Jumala on armon Jumala, armollinen Jumala, ja sen takia hän antaa myös ei-uskovien, hänen vihollistensa menestyä. Ja tästä me voidaan sitten miettiä semmoista asiaa, että jos Jumala on armollinen, niin silloin sun ei pidä olla armoton. Jos sä pidät kiinni Jumalasta, se tarkoittaa sitä, että sun pitää olla niin kuin Jumala. Sun pitää heijastaa sitä, mitä Jumala on. Ja Jumala on armon Jumala, Jumala on armollinen. Myös heille, jotka ajattelevat aivan toisin, toimivat aivan toisin niin kuin hän. Joten sen takia meidänkin pitää olla armollisia, osoittaa armoa sellaisille, jotka poliittisesti ajattelee aivan toisin kuin me. Heidän uskontonsa tai semmoista, jota me ei voida hyväksyä, tai heidän elämänsä, heidän seksuaalisuutensa on sellaista, josta me ollaan aivan eri mieltä. Niin tällaisia ihmisiä kohtaan meidän on osoitettava armoa, koska Jumala osoittaa armoa heitä kohtaan. Ja sitten tässä on, tämä yleinen armo, jota Jumala osoittaa kaikkia kohtaan, se ei kuitenkaan ole päämäärä itsessään. Jumala ei halua olla vain kiltti Jumala, joka antaa kaikille jotain hyvää ja haluaa, että kaikilla on hyvää ja se on siinä. Ei, vaan hänen armonsa, hänen yleisen armo, se, että hän antaa hyvää kaikille, niin sillä on toinen päämäärä. Se ei ole itseisarvo. Roomalaiskirjeen 2. luvusta jakeesta 4 me luetaan, että Jumalan hyvyyden tarkoitus on ohjata meidät katumukseen. Eli Jumala osoittaa hyvää meitä kohtaan niin, että me käännyttäisiin hänen poikansa luokse. Ja tätä me kutsutaan erityiseksi armoksi. Yleisen armon tarkoitus on erityinen armo. Loppujen lopuksi tästä kohdasta me nähdään myös, että ei Jumala näytti Edomillekin hyvää, eli Eesaulle ja Eesaun jälkeläisille hyvää niin, että he katuisivat ja tulisivat hänen luokse. Joten ensinnäkin sun ei pidä kadehtia sitä, että ei-uskovat menestyvät maallisesti. Tai edes, että joku kristitty veli menestyy tavalla, jolla sä et ehkä menesty. Sen takia, koska maallinen menestys on toissijasta. Se ei ole päämäärä, vaan sen päämääränä on se, että me tullaan Jeesuksen luokse. Ja toiseksi ehkä Jumala on näyttänyt sulle, osoittanut sulle hänen hyvyyttään tässä elämässä. Ehkä sä oot hyvässä suhteessa, sulla on menestyksekäs, sä menestyt sun työssäsi, tai muutenkin sulla menee hyvin. Niin tässä tämä hyvyys, niin se ei tarkoita sitä, että Jumala välttämättä hyväksyy sen, mitä sä teet. Ehkä sun sydämessä on aivan muualla. Sä et tunnusta Jeesusta Herranas tai sä et tunne Jeesusta sun Herranas. Ymmärrä se, että Jumalan hyvyys sun elämässä, sen on tarkoitus viedä sua Jeesuksen luokse. Eli jos sä et vielä tiedä, onko Herra sun Jumalas, käänny nyt hänen puolensa. Jumala näyttää sulle hyvää niin, että sä tulisit Jeesuksen luokse, antaisit sun elämäs hänen luokseen, joka on Jumalan hyvyyden päämäärä. Ja tämä sitten johtaa seuraavaan kohtaan. Jumala antaa meille menestystä viisaasti. Hän ei anna meille kaikkea, mitä me halutaan nyt. Eesaun, tämä toinen osa tätä Raamatun kohtaa, eli jakeet 9-43, niin kertoo Eesaun jälkeläisten menestyksestä. Eesaun omista lapsista tuli ruhtinaita ja niistä tuli niin vahvoja, että he pystyvät syöstä sen Seirin maan alkuperäiset asukkaat, eli hoorilaiset asukkaat, pois vallasta ja vallottaa sen maan itselleen, niin kuin me nähdään jakeessa 20-30.
Ja sen jälkeen me nähdään, että Eesaun jälkeläisistä tuli kuninkaita, paikallisia kuninkaita. Ennen kuin, jae 31, ennen kuin Israelilla oli kuningasta ollenkaan. Eli tästä Raamatun kohdasta, näistä jakeista 9-43, me nähdään, että edomilaisilla oli oma maa, kun israelilaiset vielä oli maattomia. Kun ne vielä vaelsi autiomaassa, oli orjakansana Egyptissä, niin edomilaisilla oli jo oma maa, oma kotinsa. Tämän lisäksi, niin kuin jakeesta 31 nähdään, kun Israel oli vielä hajanaista heimokansaa, niin Edomilla oli jo omia kuninkaitaan. Miksi Jumala ei antanut Israelin menestyä ennen kuin antoi Edomin menestyä, vaikka Israel oli Jumalan kansa ja Edom ei? Miksi Jumala ei anna sun menestyä juuri nyt, joka on hänen lapsensa? Ehkä hän antaa ei-uskovien kavereittasi menestyä. Tähän on 2 syytä. Ensinnäkin Jumala antaa sen siunauksen, minkä hän haluaa sulle antaa oikealla hetkellä. Hän tekee sinulle sen, minkä hän parhaaksi näkee. Hän siunaa sinua silloin, kun hän tietää, että on sen aika. Esimerkiksi Israelin tapauksessa Jumala antoi Israelille kuninkaan silloin, kun oli sen aika. Silloin, kun Daavid syntyi. Koska jos Jumala antoi heille Saulin ennen Daavidia sen takia, kun Israel oli kärsimättömiä. Mutta se näyttää juuri sen, että koska Jumala antoi liian aikaisin heille kuninkaan, niin se kuningas oli huono kuningas. Se ei ollut se kuningas, jota Jumala oli heille tarkoittanut. Ja sen takia Jumala ei antanutkaan aiemmin kuninkaita Israelille, koska Daavid oli nimenomaan se oikea kuningas, jota heidän piti odottaa, että he saisivat. Ja tämä tapahtui monta 100 vuotta Jaakobin jälkeen. Ja mä oon usein miettinyt omassa elämässäni sitä, että kun mä katson taaksepäin, katson menneisyyteen, omaa elämään ja mietin sitä, että miksi Jumala teki tietyt asiat sillä tavalla, kun hän teki. Ja joskus syyt on erittäin selviä, että näkee, ton takia Jumala teki noin ja noin ja noin. Ja yksi sellainen asia, jota mä oon usein miettinyt, on se, että miksi Jumala antoi mulle mun vaimon Susanna. Mä seurustelin ennen Susannaa muutaman naisen kanssa, mutta siitä ei tietenkään tullut mitään. Ja muistan silloin, kun me erottiin niiden kun mä eroin niiden aikaisempien tyttöystävien kanssa, niin mä kysyin Jumalalta, että miksi tämä ei voinut onnistua, miksi tämä ei ollut mun vaimo, miksi sä otit hänet minun luotani pois, miksi tässä kävi näin. Mä olisin halunnut mennä naimisiin. Ja sitten oli muitakin oli tilanteita, kun mä en seurustellut kenenkään kanssa, niin mä olin joskus turhautunut, en aina, mutta välillä tuli semmoisia tilanteita, kun oli tosi turhautunut, että Jumala, anna mulle jo vaimo, mä haluan vaimon. Mutta Jumala viisaudessaan tiesi tasan tarkkaan, että millaisen vaimon mä tarvitsen ja milloin mä sen vaimon tarvitsen. Ja mun opiskelujen loppupuolella mä sitten tapasin Susannan. Tai Jumala johdatti Susannan mun elämää. Ja menin naimisiin hänen kanssaan, kun mä olin 27. Ja mä näen tietyt asiat tässä, että miksi Jumala teki näin. Tietyt syyt sille, että miksi Jumala teki näin. Ensinnäkin tämä oli, niin kuin mä mainitsin, tämä oli mun opiskelujen loppupuolella. Että jos aikaisemmin mä olisin tavannut jonkun, niin luultavasti olisi ollut paljon vaikeampaa muuttaa Amerikasta pois. Koska mun tarkoituksena, mun sydämellä oli alusta asti se, että mä muutan takaisin Eurooppaan. Ja nimenomaan johonkin Itämeren maahan. Ei välttämättä vaan Suomeen, vaan johonkin maahan Itämeren rannalla. Ja mä tapasin nimenomaan puolalaisen naisen, ja Puola on Itämeren rannalla. Ja tapasin sen mun opiskelujen loppuaikana just silloin, kun mä olin valmis muuttamaan takaisin Eurooppaan.
Ja sitten se nainen, Susanna, on nimenomaan sellainen, jota mä tarvitsen. Sillä on samanlainen huumorintaju ja samanlaiset, osaa rentoutua samalla tavalla kuin minä. Ja sitten hän oli puolalainen nainen. Että mä en olisi tällä hetkellä Puolassa, jos mun vaimo ei olisi Puolasta. Ja Jumala halusi, että me tänne tullaan ja täällä autetaan. Joten Jumala viisaudessaan ties tasan tarkkaan, että millaisen vaimon mä tarvin ja milloin mä sen tarvin ja miksi nimenomaan mä tarvin hänet. Jumala antaa sulle sen siunauksen sillä hetkellä, kun hän näkee sen parhaaksi. Hän tietää tasan tarkalleen, että mitä sä milloinkin tarvitset ja mitä hän haluaa sinun elämältäsi milloinkin. Ja tämä on laajempaa. Tämä ei ole vaan sitä, että Jumala antaa siunauksen silloin, kun sä sen tarvitset, tai silloin, kun hän haluaa sen sulle antaa, vaan Jumala antaa sulle kaikki asiat silloin. Kaikki ne asiat, jotka Jumala on antanut sen takia, koska ne on nimenomaan ne, jotka hän on parhaaksi katsonut sulle. Hän on antanut sulle sellaiset vanhemmat kuin sulla on. Hän on antanut sulle sun syntyä siihen maahan, siihen paikkaan, koska hän viisaudessaan näki, että tämä on paras. Tämä on hänen tahtonsa mukaan. Hän on johdattanut sut tänne, tähän kaupunkiin Kuopioon viisaudessaan. Ja hän on antanut sulle sen työpaikan, sen opiskelupaikan viisaudessaan, mikä hän on nähnyt parhaaksi antaa sulle. Jumala on erittäin viisas, paljon viisaampi kuin me. Ja hän antaa meille ne asiat, joita me tarvitsemme, jotka hän näkee meille parhaaksi, juuri silloin, kun hän näkee, että on paras aika ne antaa. Ja tämä oli ensimmäinen syy sille, että miksi Jumala välillä, että miksi mun pitää odottaa Jumalan siunauksia. Ja toinen syy on sille, että Jumala haluaa, että me katsotaan häneen, eikä hänen lahjoihin. Jumala haluaa, että me keskitytään ei siihen, mitä hän voi meille antaa, vaan häneen itsensä. Hän ei antanut Israelille syvempi syy sille, että miksi, suurempi syy sille, että miksi Jumala ei antanut Israelille kuningasta aikaisemmin oli se, koska hän oli heidän kuninkaansa. Ja hän halusi, että Israel näkee, että hän on heidän kuningas. Ja hän ei antanut Israelille maata heti sen takia, koska hän oli heidän perintöosansa. Israelin tarkoitus ei ollut haikailla ja havitella Jumalan lahjoja, vaan Jumalaa itseään. Kun mä olin lapsi, ja tämä ei ole varmaan vain minä, vaan mä luulen, että moni meistä, niin asioita me odotettiin tosi paljon, oli joulua. Tai jos te tuutte jostain toisesta kulttuurista, niin ehkä syntymäpäivää tai uutta vuotta tai jotain semmoista päivää, joka oli semmoista juhlaa, jolloin lapsille annetaan lahjoja. Mutta täällä Suomessa niin joulu on semmoinen iloinen juhla lapsille varsinkin, koska silloin lapset saa lahjoja. Ja se oli mun lempipäivä, kun mä olin pieni lapsi. Mä muistan, kun joulukuu alkoi, niin mä sain joulukalenterin ja siihen mä ristille joka päivä merkkasin X:n, kun se päivä oli loppuna. Odotin, että milloin vihdoinkin tulee 24. päivä, koska silloin mä saan lahjoja. Ja mä muistan vieläkin yhden mun lempilahjoista. Se oli pleikkari. Se oli ensimmäinen pleikkari, ensimmäinen PlayStationi. Kaikilla mun kavereilla oli jo PlayStationit, mutta mulla ei vielä ollut. Ja mä pyysin mun vanhemmat ostaa mulle PlayStationin. Ja mä tiesin, että mä saan joululahjaksi PlayStationin. Niin mä odotin sitä tosi paljon. Mä muistan, kun mä malttanut odottaa sitä, että mä saan PlayStationin. Ja sit mä sain sen pleikkarin. Ja sit mä sain myös sen pelin, jonka mä halusin. Ja sit mä muistan, kun mä olin sen jälkeen kun joululoma loppui, menin takaisin kouluun, niin mä en voinut odottaa, että koulupäivä päättyy, niin mä voin mennä takaisin
hakkaa mun PlayStationia joko yksin tai mun veljen kanssa tai mun kavereiden kanssa, koska se oli niin hieno juttu se PlayStation. Ja se oli semmoinen asia, että mä odotin joka päivä malttamattomasti. Mutta nyt on varmaan sitten kulunut 25 vuotta tai enemmänkin, kun mä oon viimeksi nähnyt sitä mun PlayStationia. Mä en ole viimeisen 25 vuoteen miettinyt koko PlayStationia. Väliin mä oon ajatellut nostalgisesti, että ne oli kivoja aikoja, mutta se on jäänyt siihen, että mä en ole sen kummemmin sitä PlayStationia miettinyt. Ja se toi mulle ilo muutaman vuoden. Ja sen jälkeen se on ollut jossain varaston hyllyllä. Ja mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä vähemmän voi sanoa, että mä oon kiinnostunut siitä, että mitä mun vanhemmat voi mulle antaa. Totta kai se on kiva, jos mun vanhemmat mulle jotain antaa. Mutta lapsena, mutta nyt mitä mä haluan vaan nähdä mun vanhemmat. Mä haluan vaan olla mun vanhempien kanssa. Et lapsena mä olin enemmän kiinnostunut siitä, mitä mun vanhemmat mulle antaa, niistä lahjoista. Mä olin vähemmän kiinnostunut siitä, että mä näen mun vanhemmat. Että olihan se kiva nähdä mun vanhemmat, mutta en mä koskaan niin odottanut silleen malttamattomasti, että hei, mä haluan nähdä koulun jälkeen mun vanhemmat ja niin edelleen. Et mä vaan oletin, että siellä ne on kotona ja siellä mä tuun näkemään, että olisi kiva nähdä ne, mutta ei se ollut semmoista niin mitään sen suurempaa odotusta. Kun taas nyt vanhempana, niin mä en malta olla. Niin mä oon tosi iloinen, kun mä vihdoinkin saan nähdä mun vanhemmat. Et nyt lokakuussa mä oon tulossa Suomeen Helsinkiin, niin mä odotan sitä, että kun mä vihdoinkin pääsen näkemään mun äidin ja mun isän. Eikä mua niinkään kiinnosta se, että mitä he voivat mulle antaa. Jumala ei halua, emme vaan havitellaan sitä, mitä hän voi meille antaa. Hän ei vaan halua, että me etsitään odotetaan hänen lahjojaan, vaan hän haluaa, että me etsitään häntä. Ei sen takia, että Jumala on itsekäs, että Jumala haluaa meidän huomion. Ei, vaan Jumala on luonut meidät häntä varten. Ja hän tietää, että me tarvitaan häntä enemmän kuin me tarvitaan mitään muuta tässä maailmassa. Ja hän haluaa olla meidän kanssaan. Tämä on myös se asia, joka erotti Israelin muista kansoista. Ei se, että heillä oli kaikista viisain kuningas, heillä oli kaikista mahtavin armeija, heillä oli kaikista suurin maa tai parhaimmat luonnonvarat. Ei noi asiat, ei maalliset menestykset. Vaan se, mikä erotti heidät muista kansoista, oli se, että Jumala oli heidän ja he olivat Jumalan. Ja tämä on menestystä. Tämä on varsinaista menestystä. Että Herra on antanut itsensä meille. Ja Herra on antanut itsensä meille, koska hän rakastaa meitä. Joka johtaa kolmanteen kohtaan. Menestys, varsinainen menestys, on Jumalan rakkaus. Eesaun tarinan jälkeen meidän katseet ohjataan jälleen Jaakobiin. Toisin kuin Eesau, luku 37 ja 1, Jaakob asettui asumaan Kanaanin maahan, jossa hänen isänsä oli asunut muukalaisena. Eesau ei muuttanut vaan Kanaanin maasta pois, vaan hän muutti Jumalan luota pois. Hän muutti Jumalan läsnäolon luota pois, Jumalan lupausten luota pois, Jumalan rakkauden luota pois. Kun taas Jaakob jäi asumaan Jumalan luokse, Jumalan lupausten luokse ja Jumalan rakkauden luokse. Luonnostaan me ollaan enemmän kuin me ollaan kuin Esau. Olemme kaukana Jumalasta, me ollaan käännetty meidän selkämme Jumalalle ja me etetään meidän omaa onneamme ja meidän omaa kunniaa. Me havitellaan tämän maailman rikkauksia ja menestyksiä. Mutta Jumala ei halua, että me ollaan tyytyväisiä vaan siihen, mitä tämä maailma voi meille antaa.
vaan Jumala haluaa. Jumala kutsuu sut hänen luokseen, koska hän rakastaa sua. Sen takia hän tuli itse tähän maailmaan pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa ja kuoli ristillä syntiemme puolesta niin, että uskomalla häneen me voidaan saada meidän kaikki synnit anteeksi. Ja että uskomalla häneen me voidaan saada iankaikkinen elämä. Me voidaan olla hänen lapsiaan. Jos sä et vielä tunne Jeesusta, käänny pois tämän maailman menestyksestä. Käänny pois tämän maailman rikkauksista. Ja käänny varsinaisen rikkauden puoleen, Jeesuksen Kristuksen puoleen, joka on rikkauksien rikkaus. Tämän maailman rikkaudet ei ole mitään verrattuna siihen, kuka Jeesus Kristus on. Sun menestys ei ole sitä, mitä sä voit saada tässä maailmassa. Todellinen menestys on sitä, että sun synnit annetaan anteeksi Jeesuksessa Kristuksessa. Että sulla on hänessä iankaikkinen elämä. Ja että hän on sinun ja sinä olet hänen. Totta kai Jumala antaa meidän menestyä tässä maailmassa tavalla tai toisella. Hän antaa meille sitä, mitä me tarvitaan silloin, kun me sitä tarvitaan ja kun hän sen viisaaksi näkee. Mutta kaikkein suurin lahja, jonka Jumala on meille antanut, on hänet itsensä. Kuten Israel, meidän onnemme ja menestyksemme on siinä, että Herra meidän Jumalamme on antanut itsensä meille ja että me kuulutaan hänelle. Niin kuin Augustinus, kirkkoisä 400-luvulla sanoi näin. Sinä Jumala olet luonut meidät itsellesi ja sydämemme ovat levottomat, kunnes ne löytävät levon sinussa. Tämä on todellista menestystä rukoilla. Jeesus, sä oot meidän menestyksemme. Jeesus, sä oot meidän lahjamme. Jeesus, sä oot meidän aarteemme. Mikään tässä maailmassa ei vedä vertoa sinulle, Jeesus, ja anna meidän nähdä tai anna meidän ymmärtää tai anna meidän vaalia tätä. Ja mä rukoilen Jumala, että täällä on joku, joka ei tunne sua, joka on vielä epäröi tai joka on kaukana susta. Jumala, kutsu hänet takas. Kutsu hänet luokse, sana hänen kääntyy Jeesus sun puoleen, tunnustaa syntisi ja ottaa susta kiinni, joka olet iankaikkisen elämän lähde. Kun sinussa me ei ikinä enää janota. Tämän maailman rikkaudet, kun me saadaan, niin me vielä janotaan, mutta sinussa, Jeesus, me ei ikinä janota. Ylistys olkoon sinun nimessä. Amen.